Tässä ohjelmasarjassa käsittelemme Jumalan ihmeitä. Miksi niitä välillä tapahtuu ja välillä ei? Kerran ihmeet olivat myös suuri kiusaus. Ennen julkisen toimintansa aloittamista Jeesus joutui kohtaamaan 3 perkeleen kiusausta. Nuo kiusaukset liittyivät ihmeisiin. Ne oli tarkkaan suunniteltu pimeyden hallintosaleissa ja paikalle oli varmasti koottu kaikki viisaimmat voimat. Siksi on syytä pysähtyä katsomaan, mitkä olivat ne 3 kiusausta, joihin tuo eksytyksen mestari luotti käydessään itse Jumalan pojan kimppuun, että emme joutuisi samaan ansaan. Luukkaan evankeliumin 4. luvussa sanotaan: niin perkele sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin sano tälle kivelle, että se muuttuu leiväksi. Vaikka Jeesus oli Jumala, hän oli myös 100-prosenttisesti ihminen. Raamattu sanoi, että sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Filippiläiskirjeen 2. luvussa sanotaan: vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, hän ei katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Jeesus todella asui meidän keskellämme ihmisen poikana ja ihmisen osassa. Hän koki kaikki ihmisen ahdistukset jopa kiusauksia myöten. Kun perkele nousi itse Jumalan poikaa vastaan, hän yritti ensimmäisenä houkutella Jeesusta pois tuosta ihmisyyden osasta, ruokkimaan itsensä ihmeillä erossa ihmisestä. Nälkäistä Jeesusta houkuteltiin muuttamaan kivet leiviksi. Asiassa ei näyttänyt olevan mitään väärää, sillä olihan hän Jumalan poika ja kykenevä siihen. Mutta jos hän olisi ryhtynyt käyttämään sitä valtaa, joka hänellä oli, hän olisi luopunut siitä osasta ja tehtävästä, mihin isä oli hänet kutsunut ihmisen poikana. Hän ei olisi enää ollut kuuliainen Jumalalle. Jeesus voitti tuon kiusauksen, sillä hän halusi elää ihmisen elämän ja elää ihmisen tavalla. Me haluaisimme vapautua ihmisen taakasta ja saada keinolla millä hyvänsä helpotusta tähän ihmisen raskaaseen osaan. Moni kuluttaa lotossa omaisuuksia päästäkseen elämässä helpommalla ja vapautuakseen eräästä ihmisyyden taakasta, taloudellisesta huolesta lopullisesti. Jeesuksella ei ollut edes pysyvää kotia maan päällä. Ei kerrota, että Jeesus Kristus asui Jerusalemin Boulevardi 10. toisessa kerroksessa näköala-asunnossa. Hänellä ei ollut edes omaa vuoretta. Ketuilla on luolat ja taivaanlinnuilla pesät, mutta ihmisen pojalla ei ole, mihin hän päänsä kallistaisi, kirjoitetaan Matteuksen evankeliumissa luvussa 8. Jeesus vastasi perkeleelle Jumalan sanalla. Se on meidänkin ainoa keino, mikäli haluamme voittaa noissa taisteluissa. Jos ryhdymme sielunvihollisen kanssa neuvottelemaan, me häviämme aina, sillä vihollinen on aina meitä ovelampi. Sen virheen teki Eeva kerran paratiisissa ja samaan ovat langenneet 1000 sen jälkeen. Jeesus sanoi, ei ihminen elä ainoastaan leivästä. Se oli totuus, jonka paholainen jätti mainitsematta. Jumalan suusta tulleet sanat saavat sellaisen siunauksen aikaan, että köyhäkin muuttuu rikkaaksi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu, kirjoitetaan psalmissa 23. Ihminen voi luopua kaikesta vain tuon yhden aarteen tähden.
Luukkaan evankeliumi 4. luvussa sanotaan, ja perkele vei hänet korkealle vuorelle ja näytti hänelle yhdessä tuokiossa kaikki maailman valtakunnat ja sanoi hänelle, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu ja minä annan sen kenelle tahdon. Jos sinä siis kumarrut minun eteeni, niin tämä kaikki on oleva sinun. Perkele esitti Jeesukselle toisen ehdotuksen, elää samoin kuin ihminen. Antautua palvelemaan paholaista ja saavuttaa niillä ihmisten omaksumilla menetelmillä maailman kunnia ja valta. Se oli mieletön ajatus, sillä olihan hän Jumalan poika. Mutta se oli siinä hetkessä Jeesukselle kiusaus, jonka perkele tiesi. Jeesus oli ihmisen poika ja eli ihmisen elämää jopa kiusauksineen. Monet tämän maailman hallitsijat ovat saaneet valtansa ja voimansa kumartamalla vääryyden Herraa. Sama kiusaus on meitä vastassa, kun palvelemme Jumalaa. Maailman kunnia, valta ja loisto ovat asioita, joita voidaan meillekin tarjota, jotta luopuisimme kuuliaisuudesta Herraa kohtaan. Luukkaan evankeliumin 4. luvussa sanotaan, Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, kirjoitettu on, sinun pitää kumartaman Herraa sinun Jumalaasi ja häntä ainoata palvelemaan. Jeesus vastusti perkelettä jälleen sanalla ja luopui kaikesta siitä, mitä hänelle tarjottiin. Jeesuskin joutui käymään saman luopumisen taistelun kuin me valitessamme Jumalan tahdon ja kuuliaisuuden tien. Luukkaan evankeliumin 4. luvussa sanotaan, niin hän vei hänet Jerusalemin ja asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas. Sillä kirjoitettu on, hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta, että he varjelevat sinua. Ja he kantavat sinua käsillänsä, että et jalkaasi kiveen loukkaisi. Perkeleen 3. kiusaus oli ehkä kaikkein vaikein. Hän ehdotti Jeesukselle elämää ihmisten yläpuolella, yliluonnollisten voimien varassa, kokematta sitä ihmisen voimattomuutta ja rajoittuneisuutta, jossa meidän ihmisten pitää elää. Hän haastoi Jeesuksen hyvin ovelasti, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy alas. Hän kyseenalaisti Jeesuksen jumaluuden saattaakseen hänet ansaan ja todistamaan jumaluutensa astumalla ihmisen yläpuolelle. Sen lisäksi perkele vetosi vielä Raamatun sanaan, sillä kirjoitettu on. Perkele käytti samaa taktiikkaa kuin Jeesus torjuessaan hänen houkutuksensa aikaisemmin. Tuo sana oli totuuden sanaa, mutta esitetty nyt väärässä yhteydessä. Näin monet eksytetään tänäänkin. Sana on Raamatusta, mutta väärässä yhteydessä ja väärin tulkittuna. Tarvitsemme kipeästi Pyhää Henkeä avaamaan kirjoituksia, jotta ymmärrämme kirjoitukset oikein ja varjelumme monilta haaksirikoilta. Ajassamme on tänäänkin suuri yliluonnollisten ihmeiden odotus. Ihmisillä on tarve elää yliluonnollisten voimien varassa, ihmisten yläpuolella. Usein Jumala toimiikin yliluonnollisella tavalla. Siitä kertoo meille muun muassa apostolien teot Raamatussa. Sitä me olemme käsitelleet tässä opetussarjassakin. Mutta meidän on ymmärrettävä, että se on myös kiusaus, jolla jopa Jumalan poikaa yritettiin eksyttää. Kuinka suuria ja mahtavia me olisimmekaan, kun kaikki ihmeet olisivat meidän hallinnassamme. Meitäkään ei ole kuitenkaan kutsuttu elämään ihmisten yläpuolella, vaan ihmisten tasolla. Jeesus vastasi perkeleille sillä sanalla, joka oli tuohon hetkeen ainoa oikea, älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Tuo sana on tärkeä myös meidän ajassamme. Vuosia sitten joukko korealaisia nuoria päätti uskossa,
kävellä vettä pitkin ja ylittää tulviva joki, kun silta oli romahtanut. He olivat matkalla nuorten leirille ja eivät olisi päässeet sinne, jos eivät olisi kyenneet ylittämään tuota jokea. Myöhemmin heidän ruumiinsa löytyi joen alajuoksulta. He hukkuivat kaikki. Asiasta nousi aikanaan suuri kohu Koreassa. Eräs pastori vastasi tuohon lehdistön syytteeseen toteamalla, että noilla nuorilla oli kyllä logos-sana. He tunsivat Raamatun, mutta ei niin sanottua reema-sanaa Herralta. He olivat lukeneet Pietarin kokemasta ihmeestä, mutta Herra ei ollut heitä kehottanut astumaan veteen, vaan heidän oma yltiöpäisyytensä. Kun Pietari käveli aikanaan vettä pitkin, hän teki sen Jeesuksen kehotuksesta, ei omasta innoituksestaan. Siinä oli suuri ero. Muutama vuosi sitten eräs sairas nainen haki Suomessa apua parantaja evankelistalta. Mies rukoili hänen terveytensä puolesta ja kehotti naista luopumaan uskossa kaikista lääkkeistä. Nainen teki niin ja kuoli. Traaginen tapaus järkytti syvästi monia uskovaisia. Heidän oli vaikeata käsittää, miksi Jumala saattoi sallia tämän tapahtua. Heidän uskonsa Jumalan hyvyyteen oli koetteilla. Monet ovat joutuneet myös suuriin taloudellisiin vaikeuksiin ja muihin kriiseihin vain siksi, että he eivät ole ottaneet vakavasti Raamatun sanaa, älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Me emme voi velvoittaa Jumalaa vastuuseen omista tekemisistämme silloin, kun emme elä hänen johdatuksessaan. Ihmeet ovat mahdollisia, mutta vain ehdottomassa kuuliaisuudessa Jumalaa kohtaan. Ihmeet eivät tee meistä suuria, vaan kuuliaisuus. Perkele yritti saada Jeesusta elämään ensin erossa ihmisistä, sitten samoin kuin ihminen ja lopulta ihmisen yläpuolella. Jeesus kieltäytyi tästä kaikesta. Hän halusi olla meidän kanssamme ihmisenä ihmisten keskellä, mutta olla samalla täysin toisenlainen, synnitön ja täynnä rakkautta Jumalaa ja ihmisiä kohtaan. Hän halusi kulkea meidän edellämme näyttäen oikean tien taivasten valtakuntaan. Hänelle se merkitsi köyhyyttä, halveksuntaa, hylkäämistä, mutta suurta voittoa ja iloa myös. Hänen ilonsa oli se, että hän täytti kaikessa lähettäjänsä tahdon. Stanley Jones kertoi erässä kirjassaan amerikkalaisesta sotilasta, joka kohtasi sodan aikana pienen nälkäisen tytön ja tarjosi tälle voileipää. Tyttö ei uskaltanut syödä, sillä häntä oli kotona varoitettu, että tällainen leipä voisi olla myrkytettyä. Silloin sotilas haukkasi leivästä itse ja sanoi, minä haukkaan, sinä haukkaat, minä haukkaan, sinä haukkaat. Nälkäisen tytön luottamus heräsi ja hän uskalsi syödä sotilaan kädestä. Samoin Jeesus teki meidän kanssamme. Hän maistoi kuolemaa meidän kaikkien edestä. Samoin hän myös maistoi tätä ihmisen rajoittunutta elämää meidän kaikkien tähden, jotta me hänen askeleitaan seuraten voisimme löytää perille taivasten valtakuntaan. Me saatamme olla syntyneet suuren köyhyyteen ja ahdistukseen, mutta hän syntyi eläinten talliin, sillä heillä ei ollut sijaa majatalossa. Me saatamme elää olosuhteessa, jossa lähtökohdat elämälle ovat kovin toivottomat. Jeesus eli pahamaanaisessa Nasaretissa, yksinhuoltaja äidin vanhimpana poikana, elättäen raskaassa työssä koko Marian perheen. Hän oli vailla koulusivistystä ja mahdollisuuksia nousta silloisen uskonnollisen maailman hierarkian huipulle. Kuitenkin hän oli Jumalan poika ja hänellä oli Jumalan antama suuri tehtävä.
Hän eli ihmisen elämän. Hän tuntee meidät ei vain ulkoisesti, vaan paljon enemmän. Hän on ollut kaikessa kiusattu niin kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Hän tietää, mitä on olla ihminen. Siksi hän kykenee olemaan myös armollinen ja laupias. Siksi Jumala on antanut hänelle vallan tuomita, koska hän on ihmisen poika. Hän ei suostunut olemaan erossa meistä, ei meidän yläpuolellamme, mutta ei myöskään meidän kaltaisemme. Hän tiesi, että hän voisi pelastaa ihmissuvun vain olemalla täysin kuulijainen Jumalalle, olemalla ihmisen poika. Tätä kuulijaisuutta vastaan perkele hyökäsi kaikella voimallaan. Siinä pimeyden ja valkeuden kaksintaistelu nousi äärimmilleen. Jeesusta yritettiin saada poikkeamaan hetkeksi tältä kaidalta polulta. Jeesus voitti kiusauksensa ja näytti meille kuulijaisuuden tien. Hän oli ihmisen poika loppuun asti. Hän eli ihmisenä ihmisten keskellä, nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti.